Mä en tiedä miten mä jouduin tähän tilanteeseen, mutta tää on ollut raskasta tämän viimeisen vuoden aikana, että joka päivä on joutunut ajattelemaan tätä asiaa ja mulla on ollut raskasta niin kuin mun koko perheelläkin. Tää on melkein pilannut mun elämän, mutta olen kuitenkin pystynyt jotenkuten hoitamaan omat asiani. Olen tutkinut tätä asiaa muutaman kuukauden ajan ja olen todennut, että esine, joka löytyi kyseisen PC-seinästä, on kuten tässä edellisessä pätkässä näimme, esine on todellakin tuntematon. Emmekä voi varmuudella sanoa mitä se on, mutta laboratoriotutkimukset ovat parhaillaan käynnissä. Vaikka tämä elämä tosiaan on ollut raskasta viimeisen vuoden aikana, mutta kovin on syytetty mua tästä asiasta, mutta elämä jatkuu ja katsotaan mitä tutkimukset tuo mukanaan.